Voittamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Voittamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Säteen mennyt taivaalla loistaa, tiellä tähtiin voi seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden, kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo, kaikki vastuu. Viime jaksossa Bloom sai taikamatkalla pahan varjovirustartunnan. Hän kadotti voimiensa hallinnan ja hyökkäsi Alfean taika-arkistoon. Keijut taistelivat urheasti, mutta hän onnistui antamaan koodin Kerborille ennen kuin Avalon ehti paikalle parantamaan hänet. Piksi kylä. Näiden täytyy pysyä salaisuutena. Tiedätte mitä tehdä. Nämä ovat viimeinen toivomme. Sisään. Huomenta, opettaja. Pyysitte meitä käymään. Niin, minulla on asiaa. Viime ajat ovat olleet vaikeita, vai mitä? Vähättelevin ilmaus, jonka olen kuullut. Kuten tiedätte, Darkarilla on jo 3 koodin osaa. Jos hän saa 4:nnenkin, hänen voimansa kasvavat lyömättömiksi. Voi, se olisi kauheaa. Voi, se olisi kauheaa. Tekisit sitten jotain, etkä vain kauhistelisi. Itse olet pahin päivittelijä. Pystytkö itse kukistamaan triksit? Niin kauan kuin te tuolla tavalla riitelette, teillä ei ole mahdollisuuksia Darkaria vastaan. Tällaisessa tilanteessa täytyy tehdä isoja ratkaisuja. Ei kai haittaa, jos tulen kutsumatta. Ei tietenkään. Sitä paitsi taikuudessa 4 silmää näkee enemmän kuin 2. Voi, onko se? On se punaväärä lentävä Venusorkidea. Erittäin tehokas hypnoosiloitsuissa. Niinkö? Voi, kuinka eläväinen. Ei hätää, pian olet korissani. Menee katsomaan tuolta. Toki. No niin, katsotaanpa terälehtiä. Nähdään myöhemmin. Mitäs? Täällä on. Au! Silmäni! No niin, mitä olet suunnitellut? Lähetän teidät lomalle. Lomalle? Anteeksi, mutta lomanvietto ei ole looginen ratkaisu vaarallisina aikoina. Päinvastoin, lomaa te juuri tarvitsettekin. Kuunnelkaa tarkasti. Villimaassa lyötte 2 kärpästä 1 iskulla. Vuoristossa on ihana talviparatiisi ja hyvät laskettelumahdollisuudet. Autiomaa ja savannialue taas ovat täynnä eläimiä ja eksoottisia kasveja. Hei, katsokaa kuinka kaunis tuo on. Enkö sanonut, että päädyt koriin? Avalon, sain mitä tarvitsen. Hyvät Avaton, Avalon. Karolia Nex, Avalon parka. Täytyy saada apua heti. Lähdette tänään Adquistesiin, mistä ostatte tarvikkeita ja vaatteita. Yes, shoppaamaan! Hyvä luoja, etkö osaa muuta ajatella? Ihan kuin ette itse ajattelisi samaa. Rauhoittukaa, tytöt. Lomalla saatte mahdollisuuden rentoutua ja parantaa yhteistyötä. Mutta kuinka voimme olla poissa tunneilta? Tämä on paljon tärkeämpää. Muistakaa myös, että Villimaassa taikaenergia on vähän.
Ei taikaa. Voi ei. Entä jos jokin menee pieleen? Käytätte nokkeluutta. Mutta kaiken varalta olen kutsunut muutaman spesialistin. Hurraa! Älkää innostuko pojista liikaa, onko selvä? Poistukaa. Häkätapaus. Pelkään, että jotain tärkeää jää oppimatta. Koulutyö on tuskaa. Minä ainakin ansaitsen loman. Aina on kysymys sinusta vai mitä? Muusa, lopeta jo! Tytöt, ei riitaa, Johan. Emme halua pilata lomaa. Ah, luojan kiitos, tulit heti. Avalon on saanut myrkytyksen vaarallisesta kukasta. Lennä Alfiaan ja pyydä viskisiä valmistautumaan. Selviääkö Avalon? En tiedä. Kukkamyrkyn tuhoaminen on vaikeaa. Tiedän yleismaailmallisen vastamyrkyn. Minkä? Sora-algan. Sitä kasvaa Pixie-kylässä. Odota. Palaan tuota pikaa. Ei, odota. Livi, Farakonda kielsi palaamasta. Darkar saattaa nähdä sinut. Ai niin. Mutta entä Avalon? Asettaisimme Matchixin suureen vaaraan. Toisaalta emme voi pettää ystäväämme, ja Darkar keskittyy nyt vinkseihin eikä luultavasti edes huomaa. Lennä kylään huomaamattomasti tuon Avalonin Alfeaan. Palaan kahdessa käärmeen hännän hujauksessa. Eipäs kun... Ainpyrstön... Vai oliko se possun häntä? Mene! Täydellistä. Niin kuin suunnittelin. Aisi, missä olet? Kutsuit, johtaja. Seuraa tuota Pixie kylään. Etsi sinne piilotettu koodi ja tuo se minulle. Hyvä on. Hoidetaan. Olen Nero. Näytä minulle. Aisi, älä päästä Pixieltä silmistäsi. Selvä. Tulkaa, typerät hirviöt. Vauhtia. Tästä tulee hauskaa. Toitteko uimapuvut ja kerroston? Taas. Hei, loma alkaa. Tällä lomalla sinulla on paljon aikaa olla Brandonin kanssa. Kunnon seurustelua vai mitä? Amore, kulta. Pidän hänestä, mutta tuo kuulostaa rasittavalta ja loman pitäisi olla hauskaa ja rentouttavaa. Mutta rakkaus on vakava asia. Odottakaa. Jos jäisi tänne, huomaisivatko he edes, etten ole mukana? Tekna, hyvä. Hei. Hei. Onko valmista? Aivan. Hei, mitä kuuluu? Hei, Ryön. Hei. Hei. Pojat. En voi jättää sinua tänne. Vien sinut Alfeaan. Onko tämä painavaa tietoa vai pelkkää lihasta? Voi ei, ei yhtään ostaria. Mitä nyt teen? Tuda, tuupota, tuuta, patuta, patuta, tuta. Tivi, mitä nyt? Tutkat havaitsivat toisen aluksen, suoraan edessä. Mutta olemme Villimaan yläpuolella. Täällä ei pitäisi olla muita. Hätä. Kaikki on hallinnassa. Haluaisin kiittää sinua kaikkien puolesta henkemme pelastamisesta.
Lom, oletko kunnossa? Totta kai. Osaan kyllä pitää huolen itsestäni. Tiedän, mutta... Mitä, luulitko, että purskahdan itkuun tai jotain? En, voi ei, mikä minussa on oikein vikana? Kaikki menee pieleen. No, ei mikään rakkauden liputuspäivä. Hei kaikki, valmistautukaa laskeutumaan! Mitä nyt? Voi ei. Ihan säälittävää. Kömpelys! Naurettavaa edes kuvitella, että minä auttaisin piksiä. Voi, onko kylmä? Jää auttaa asiaa. Mitä? Pääni! Mitä tapahtui? Niin, täytyy kiirehtiä. Ottaisinko tämän vai tuon? Molemmat ovat hyviä. Ota se, josta pidät enemmän. Pidän tästä, mutta onko se tarpeeksi lämmin? Entä... Flora, muoti ei pelasta henkeä sikuitenkaan. No, kaikki eivät voi olla shoppailun ammattilaisia kuten sinä. Niin, mikä harmi. En oikein ymmärrä, miksi hän suuttui noin. Bloom on stressaantunut. Hän olisi suuttunut kenelle vaan. Avalonillekin. Mitä sinä oikein vihjailet? Rauhoitu, se oli vitsi. Hei, mitä sanot hatusta? Pidätkö? No, joo, ihan kiva. Kiva? Ihan kiva? Eikö ole muuta sanottavaa? No, no, on lämmin kai. Miksi sanot noin? Mitä? Se on pipo. Eikö sen pidä olla lämmin? Uskomaton. No niin, yksi, kaksi ja piksikylään. Menetkö piksikylään? Pian viimeinen koodin osa on hyppysissäni ja kostoilla. Kotona taas. Ja sitten taikavasta lääke. Hei, Livi on täällä. Pian tarvitsemme kukaan vastamyrkkyä. Palladium on kukittanut tavallanin. Ei kun myrkky on kukkinut tavallanissa. Vai oliko se kukka, joka lyhyesti sanottuna, joku tarvitsee apua ja tulin hakemaan lähteessä taika alkaa. Kuka on pulassa? Te olette! Miten pääsemme huipulle? Sinne mennään riippuhissillä! No, mitä odotamme? Mennään! Niin! Onko tuo turvallinen? Näyttää aika vanhalta. Pelkää korkeita paikkoja! Osaat lentää, mistä kiikasta? No niin, tulkaa! Kello on jo paljon, enkä halua tuhlata yhtään lasketteluaikaa. Pian tulee pimeä. Tarkkaan ottaen päivänvalo on jäljellä 43 minuuttia. No niin, mennään. Viimeinen alhaalla on mätä munasalaatti. Ja se olet sinä, kunhan vatkaan sut. Katsotaan. Pif, tule, näytetään niille. Juhu! Pistä parastasi. Piikkilehdet! Teen teistä söpöjä jääkuutioita. Tee minusta, älä heistä! Mastiffi, murskatkaa kylä! Ei, ei, älä, et voi tehdä sitä, ei! Noin, koko hoito! Ei, lopeta, kuuntele! Jos säästät kylän, saat koodin! Valitettavasti ei ole vaihtoehtoja, noin, tässä! Lopulta minun, mikä piinatun piksi! Jee, hyvä Livi! Selvä!
selvää! Jalko! Saan sinut vielä! Karhu tulee! En näe mitään! Hyvä vitsi! Sky, varo sitä puuta! Hyvä yritys, mutta ei mene läpi! Oi ei! Nähdään! Saan sinut kiinni! Oh, en tiedä minne. Auto, toivottavasti tulen pian perille. Hei, kuhnuri! Hei, varo! Mikä se oli? Mitä ei? Laila! Täytyy sanoa, että se kesti. Oh, missä olen? Mikä paikka tämä on? Tämä on alamaa. Tämä on minun maailmani, tunkeilijat. Olen prinsessa Ametia ja minä esitän kysymykset. Alkaa tulla pimeä. Ehkä pitäisi palata kaupunkiin. No laskujeni mukaan meillä on aikaa vielä yhteen laskuun. Tulkaa, mitä vielä odotamme? Brandon, kerran vielä. Sopi, Sky, huomasitko, että Plum käyttää tuo aika uudesti? Miten niin? Hänellä on hauskaa ilman Avalonia. Silti hän toivoo, että Avalon olisi täällä. Mitä täällä tapahtuu? Ole kiltiä auta. Hän haluaa varastaa tämän. Hän on varas. Hankin sen koodin, eikä minua pysäytetä. Sinä tulit vasta äsken ja inhoan jo sinua. Kuinka kehtaat? Varo puheitasi, minä olen laki. Et tiedä, kenelle puhut. Vemos! Wow. Korkean paikan kammu! Ei hätää, olemme kohta perillä. Mikä se oli? Mitä nyt? Miksi pysähdymme? Tässä on kattoluukku. Hei, nostakaa ylös. Voi ei. Timi, mitä nyt? Kaapeli on kulunut. Se katkeaa. Tuho tulee! Voi ei, voi ei. Hei, transformoidutaan. Taika ei toimi täällä, muistatko? Ja viime kertaisella yhdistymisellä oli kamalat seuraukset. Livi ei ole palannut. Voisin ehkä valmistaa vastamyrkkyä laboratoriossa. Emme voi transformoitua. Mitä nyt? Kumpa voisin lentää? Miettikää, keksikää jotain! Entä jos sinä keksit jotain? Keksimme ratkaisun. En minä. Älä viitsi, me vaan samaa mieltä. Olisi pitänyt pysyä punalähteessä. Hiljaa, ei paniikkia. Pysytään rauhallisina ja mietitään yhdessä. Johan. Niin kuin eräs lentää sanoi, ei hätää, mutta osaako kukaan laskeutua? No Blum, mitä teemme? Miksen tuonut enempää sotilaita? Et voita minua, antaudu! En antaudu koskaan! Aika loppuu. Tämän täytyy toimia. Avalon, juo tästä. No niin, nyt tiedän. Ensinnäkin kaikki riisuvat takkinsa. Miten sujuu? Upeasti. Muuten tarvitsemme tuen tuolle neliölle. Vaikkei olekaan tietokoneita, voimme laskea vakauden algebran avulla. Niin, hyvä, että toimii yhtä hyvin. Kuinka ompelu sujuu? Ihan hyvin. Flora veti vahvan tuplaompeleen. Onneksi Stellalla oli lankaa. Tietysti. Mitä jos pitäisi tehdä hätäkorjaus ja ompelijalla ei olisikaan oikean väristä? Laila, miltä siellä näyttää? Ei kovin hyvältä. No niin. Kiivatin otus, minne se meni? Sain sinut! Niinkö? Voi ei, se oli lempikeihäni noita! Selvä sitten, aika murtaa jää! Ja minä luulen, että jää murtaa sinut, aivoton vastustajani! Noita alat ottaa minua aivoon! Hei, kuinka siellä sujuu? Se on painavampi kuin luulin. Ei haittaa. Saamme sen läpi.
Wow, se on hieno. Anna vain koodinin häivyn. Ei käy. Kuule, et voi voittaa. Ha? Se on armeija. Ja sinun loppusi jää, prinsessa. Älä nuolaise! Ennen kuin tipahtaa. Sotilaat, hyökkäys! Voi ei! Mitä nyt tehdään? Pimeys! Saan sinut senkin! Kolmoistrikstuulimyrsky! Pidättekö kiinni? Valmis! Trixit saivat koodin ja tuhosivat kaiken. En välitä koodistasi, mutta nuo noidat saavat maksaa pilkastaan. Mutta et voi. Ylös hölmöt, haluan kostaa. Ja teen sen mannon sen. Haluan kostoni. Mitä tapahtui? Tein sen, pelastin sinut. Se myrkyllinen kukka. Nyt muistan. Kiitos. Eipä kestä. Velvollisuuteni. Bloom. Teimme sen yhdessä, joukkueena. Anteeksi kaikki. Myönnän, etten luottanut meihin tarpeeksi. Sky, en edes sinuun. Annatko anteeksi? Totta kai, älä hätäile. Autan sinua aina. Mikä se oli? Se on Charmix. Keiju voi ansaita sen, jos hän voittaa heikkoutensa. Taikani tuntuu vahvemmalta. Yeah! Lopultakin palasitte. Pienen lahjan kerran. Viimein. Koodin viimeinen osa minun ja sen myötä ylivertainen voima. Seuraavassa Winx Clubin jaksossa Aisi, Darcy ja Stormi kiusaavat keijuja ja ottavat valtaansa metsäolentojen armeijan. Kuka keijuista ansaitsee Charmixin voiman? Jossa sun